Jes, terve. Teillä on ollut juutalaisuudesta jonkinlaista opetusta jo, ja mä en halua niin itseäni hirvittävästi, ehkä kerrata liian syvällisesti niitä asioita, mutta mä kuitenkin teen sellaisen pienen pähkinänkuori esityksen tässä, ja joka sitten myöskin johdattaa teidät ymmärtämään, minkä takia kenties antisemitismiä on. Tässä annettiin yksi syy sille, että historiassa tapahtui tietynlaisia asioita tekstien suhteen ja pelättiin tietynlaisia asioita, että ne tulee ulos, ja näin ollen niin kuin antisemitismi muodostui myöskin. Mutta oikeastaan sillä on myöskin toinen syy. Mutta ennen kuin me lähdetään siihen syyhyn, niin me lähdetään siitä alusta. Maailma luotiin, eikö niin? Kaikki ihmiset luotiin, Aatami ja Eeva, Kain ja Abel ja niin poispäin. Sitten tulee Noa, joka periaatteessa, Jumala sanoo, että se on vanhuskas omalla ajallaan. Eli hänen ajallaan hän on vanhuskas, eli hyvä ihminen hänen sukupolvessaan, joka oli täysin korruptoitunut. Kun Noan tarina sanaa loppuun, vedenpaisumusta, kaikki muut, Baabelin tornit, eks, niin sen jälkeen tulee Abraham. Ja sen sijaan, että Abraham kävelee Jumalan kanssa, niin Abraham kävelee Jumalan edessä. Eli tavallaan hän kävelee Jumalan kanssa, mutta hän vetää tai luo omaa polkuaan, joka ei ole Noan tilanne, koska Noa teki juuri niin kuin hänelle sanottiin, ja Noa itse asiassa ei sano juurikaan mitään koko kertomuksessa aikana. Abraham tulee ja Abraham koittaa löytää jotain syvällisempää merkitystä, niin kuin me kaikki aina jossakin vaiheessa elämässämme. Meillä on ilon hetkiä, meillä on vaikeita hetkiä. Ja me tiedetään se, että me ei hirveästi ajatella niin kuin meidän omaa uskoamme tavallaan arjessa. Mutta sitten kun tapahtuu jotakin sellaista, niin me rupetaan miettimään, miksi tämä näin, miksi tämä on. No, Abraham oli samanlainen. Sillä ei ollut kaikista helpointa, ja sitten se löysi tavallaan oman tiensä, se lähti Kaanaan maahan, koska Jumala sanoi sille, että sun pitää mennä sun comfort zoneista, eli sun niinku siitä turvallisesta lähiympäristöstä pois, jotta sä voit kasvaa yksilönä. Mä en tiedä, kaikki muuttaneet elämänne vaiheessa miten paljon, mutta se on ainakin muutto aina aika vaikeaa, varsinkin kun ei oikein tiedä, että mitä siellä toisella puolella odottaa tai siellä toisessa paikassa. Abraham lähti, perusti oikeastaan juutalaisuuden. Okei, Abraham oli ensimmäinen patriarkka, Abrahamin poika oli Iisak, hän oli kaksi poikaa, Ismail ja Iisak. Ismail on, kuten Abrahamkin, myöskin muslimien ja islamin niin kuin, ne on tärkeitä henkilöitä myöskin islamissa, kuten kristinuskossa, juutalaisuudessa myöskin. Ja Iisakin jälkeen tuli Jaakob. Ja tämä oli niin kuin yksilö, koko Genesis, kun me katsotaan koko Genesistä, eli meillä on viisi Mooseksen kirjaa, eikö niin? Niin se ensimmäinen Mooseksen kirja, se on Genesis. Se on se luomiskertomus ja sitten nämä yksilötarinat. Se on yksilötarinoita. Juutalaisia yksilötarinoita. Ja sen jälkeen me päästään toiseen Mooseksen kirjaan, joka on Exodus. Okei, tästä on tehty leffojakin. Israelin kansa, siis ei juutalainen kansa, vaan Israelin kansa. Se oli silloin Israelin kansa. Se on merkitystä, koska juutalainen käsite tuli vasta Juudasta myöhemmin. Mutta Israelin kansa oli Egyptissä orjina ja muodostui orjakansaksi. Kärsi aika paljon ja Egyptin faarao, niin sanottu kuningas, oli tavallaan Joosefin aikana. Joosef oli yksi Jaakobin pojista, joka pääsi hyvin korkeaseen asemaan Egyptissä. Tämä oli ennen siis tätä niin kuin orjuutusaikakautta. Ja Joosef pääsi hyvin pitkälle, niin kuin hän oli oikeastaan faaraosta toinen. Ja järjesti Egyptin asiat katovuosina ja ei ollut ruokaa ja muuta, niin hän järjesti hyvin ne asiat ja pääsi valtaan siellä.
Mutta kun Toorassa lukee, viidessä Mooseksessa lukee, kun Joosefia ei enää ollut, niin Kam Melech Hadash, eli nousi ylös uusi kuningas. Ja tässä on ensimmäinen selkeä viittaus antisemitismiin. Koska heti kun Joosef ei ollut enää paikalla, Israelin kansa oli yksinään. Siellä ei ollutkaan enää mitään tukea hallinnollisesti, vaan siellä oli vain israelilainen heimo tai israelilainen kansa, ihmisjoukko, vieraalla maalla, yksin. Kamele Hadash veloja daet Joosef, ja hän ei tuntenut Joosefia. Monet sanoo, että itse asiassa oli sama faarao, mutta hänen naamansa muuttui, hänen suhtautumisensa Israelin kansaan muuttui siellä. Ja näin se tapahtuikin. Meillä tuli orjuuden kausi, joka kesti 210 vuotta. Ja sitten tietenkin Israelin kansan, juutalaisen kansan, jos puhutaan nyt juutalaisista, niin juutalaisen kansan tie alkoi. Ei ollut enää yksilöitä, vaan oli kansa. Ja Mooses oli sen kansan valittu johtaja. Osaako joku muuten sanoa, tai että mikä oli erityistä Mooseksen luonteen piirteessä? Mitä te tiedätte Mooseksesta? Joo, Faaraan tytär löysi hänet sitten, loistavaa, hienoa. Eli jo alusta asti hyvin erityinen. Ja sitten Mooseksella oli englanninkielessä sanotaan speech impediment, eli siis puheongelma. Eli hän todennäköisesti änkytti. Ja hyvin, hyvin nöyrä, hyvin ujo henkilö, josta tuli juutalaisen kansan, Israelin kansan johtaja. Juuri sen takia, että hän omasi nämä puolet. Koska se prosessi, kun sä otat vastuuta, saa susta muutoksen aikaan, joka voi olla hyvinkin suuri se muutos. Mutta ne motiivit täytyy olla kohdallaan. Ei se, että minä olen minä mä haluan pääministeriksi, koska mä haluan sitä ja tätä. Vaan mä haluan pääministeriksi, koska mä oikeasti uskon, että mä voin muuttaa suomalaista politiikkaa esimerkiksi parempaan suuntaan, haluamani suuntaan. Eli motiivit on erittäin tärkeitä, ihmiset näkee sen läpi, ihmiset näkee läpi sen. Ihmiset oppii tuntemaan johtajan, on se sitten hyvä johtaja tai huono johtaja. Mooses oli hyvä johtaja. Hän ei ollut itsekäs. Tästä alkoi se kansan muodostuminen. Juutalaisuudessa on kolme pilaria. Sulla on se Mooseksen keräämä kansa, eikö niin? Sulla on se 5 Mooseksen kirjaa, eli Toora, se pyhä teksti, joka saatiin 50 päivää sen jälkeen, kun olimme lähteneet sieltä Egyptistä orjuudesta pois. Me saatiin se Siinain vuorella. 600 000 aikuista miestä ja sitten vielä noin 2 miljoonaa naista ja lasta näkivät kaikki sen perimätiedon mukaan ja mitä siellä tapahtui. Saatiin 10 käskyä, saatiin älä tapa, älä varasta, älä tee tätä, te tiedätte tämän. You know the drill. Ja se tarvitaan siihen kansan osaksi, eli se teksti, se teoria, se ohjekirja tarvitaan, jotta kansa voi tehdä jotain merkityksellistä Jumalan tahdonmukaisesti. Ja minne oli menossa sieltä? Minne Israelin kansa lähti Egyptistä? Minne olin matkalla? Mikä se kolmas pilari on? Kansa, Toora ja maa. Maa. Me tarvitaan maa. Eli Kaanaan maa, siinä aikaa se oli Kaanaan maa, Israelin maa, pyhä maa. Se maa, joka aiheuttaa niin paljon keskustelua nykypäivänäkin. Mutta se oli se
tavallaan se kohde siellä. Ja Israelin kansa ei päässyt sinne heti, vaan ne vaihdettiin 40 vuotta, koska Mooseksella ei ollut GPS. Eiks niin? Se oli silleen, että hei hetkinen, Waze ei toimi. Mut siis 3 viikkoa olisi mennyt. 3 viikkoa olisi mennyt filistealaisten maan kautta sinne, niin, mut se ei tapahtunut näin. On 40 vuotta! 40 vuodella on monenlaista symboliikkaa, numero 40, numero 10, numero 7. Kaikilla on symboliikkaa. Se juutalaisuudessa on iso tämmönen numerologia, eli gematria, joka on kabbalaata myöskin. Jossa on paljon mystiikkaa, jossa on paljon, koetetaan niin kuin selittää meidän fyysistä maailmaa henkisellä tavalla. No, 40 vuotta, se ei ole sattumaa. Mooses oli Siinain vuorella ottamassa vastaan Tooraa 40 päivää, 40 yötä. Näitä on vaikka mitä. Okei, mutta meillä on tää käsitys, mitä juutalaisuus tarvitsee ollakseen yhtenäinen. Maan, Tooran ja kansan. Näin. Ja se teoria, se Tooran sisältö on myöskin tärkeä meille, koska me ollaan tekojen uskonto. Eli me tehdään asioita. Me herätään tiettyjä asioita. Jos mä juon vettä, mä sanon rukouksen siihen. Jos mä syön tietynlaisia juttuja, mä sanon rukouksia niistä. Onko se puusta, sanotaan, että puuhun liittyvät rukoukset. Siis ei ole helppo olla juutalainen. Ei ole helppo olla juutalainen. Ja sen takia joku, joka haluaa kääntyä juutalaiseksi, niin se on aika iso juttu. Koska se ei tapahdu näin. Ei se todellakin pitää haluta paljon. Ja mielenkiintoista on, että juutalaisuus, vaikka juutalaisuus on tekoja uskontoa ja juutalaisuus vaatii paljon itseltään, nimenomaan sen vaatimisen vuoksi se elämänkin pitää olla hyvin niin kuin, tavallaan hallittua. Hallittua luonnollisessa mielessä, eli siis tavallaan, että rabbit voi mennä naimisiin, okei, he tulee mennä naimisiin, he tulee saada lapsia. Heidän tulee, tai he voivat juoda viiniä ja alkoholia. Kaikki on niin sanotusti sallittua enemmän tai vähemmän, kunhan se on oikeassa suhteessa ja elämää kunnioittain. Ja toisia kunnioittain. Eli juutalaisuus, aina niin kuin se kultainen keskitie löytyy kaikessa. Ja aina on varaa myöskin tulkinnalle, joka on terveellistä. Koska ajat muuttuvat. Ja sähkö kehitettiin 100 vuotta sitten, niin mitä sähkö on? Jos meillä on tietyt lait shabattiin liittyen esimerkiksi perjantai-illasta lauantai-iltaan, kun aurinko laskee perjantai-iltana ja aurinko laskee uudestaan lauantai-illalla, niin shabatta on se shabatin aika, jolloin meillä on hyvin paljon asioita, mitä me ei voida niin kuin tehdä niin kuin arjessa. Me ei voida tehdä tulta, me ei voida kokata, me pitää kaikki tehdä valmiiksi. Ennen shabattia me voidaan tietenkin pitää ruoka lämpimänä, me voidaan... Mä en mene liian syvällisesti näihin asioihin, mutta sabattina liittyy erittäin paljon asioita juutalaisessa elämässä, mitä me ei voidaan tehdä, mitä me ei voida tehdä, minkä takia me voidaan tehdä niitä ja ei voida tehdä niitä. Tämä lakiuskonto, tämä tapojen uskonto, niin se johdattaa meitä tiettyä polkua pitkin. Ja juutalaiset uskoo, että näiden asioiden tekeminen muuttaa meidän persoonallisuutta paremmaksi. Eli jokainen asia, mitä me tehdään jatkuvasti, te olette varmaan ehkä huomannut, että jos te teette jotain asiaa, jos te herätte aamulla aikaisin, että olette päättäneet herää aamulla aikaisin, niin sitten teillä tulee helpommaksi aamulla aikaisin herääminen, koska teillä on joku tavallaan motiivi mennä lukioon, teillä on joku tärkeä koe tai joku muu, niin teillä on niin kuin, te olette varautunut siihen, te olette valmiita siihen. Tämä on yksi esimerkki, että esimerkkejä totta kai on erittäin paljon. Mutta se, tavallaan ne tavat, niin ne perustuu tietenkin 10 käskyyn. Ja ajatelkaa niin, että teillä on niin kuin... onko sun piirtää? Joo, anna mennä vaan. Joo. Eli teillä on siis 10 käskyä. Ja... Näkyy tässä vielä. Te tiedätte nämä 10 käskyä, ne on aika tunnettuja. Mutta on paljon
juutalaisessa tekstissä on selitystä siitä, mitä näiden 10 käskyn väliin on laitettu. Okei? Eli sulla on koska meillä on juutalaisuudessa, kuinka monta käskyä meillä on? Meillä on, mä en oleta, että te tiedätte, mutta meillä on 613 käskyä. Mä haluan käyttää nimeä ohjesääntö, koska käsky kuulostaa niin raskalta. Ohjesääntö. 613 ohjesääntöä, jotka meidän rabbit on löytänyt Toorasta, pyhistä teksteistä, ja jotka me tavallaan implementoidaan meidän elämäämme. Ja monia niistä me ei voida tehdä nykyään, koska meillä ei ole temppeliä. Meillä ei ole temppeliä, joten meillä ei ole uhrilahjoja, ja meillä on sitä, ja meillä on tätä, ja noin. Ja kysymys kuuluu, tuleeko olemaan uhrilahjoja siinä muodossa, mitä ne oli, kun temppeli rakennetaan. Ja milloin se rakennetaan? Se on hyvä kysymys. Nämä kaikki asiat ovat uskon asioita, niin kuin Ilkka tuossa mainitsi. Siis ne on hyviä kysymyksiä, mitä esitettiin. Esimerkiksi mitä tapahtuu, jos teknologia tulee niin tavallaan edistyneeksi, että me voidaan elää ikuisesti. Ehkä se on mahdollista joskus, mutta se on hyvä kysymys haastamaan uskontoa yleisesti, koska jos uskonto on täysin niin kuin non-flexible, että sä et löydä sieltä tavallaan mitään sellaista niin kuin tulkintapohjaa, niin silloin sä oot ongelmissa. Koska voihan se periaatteessa joskus tapahtua, vaikka se on hyvin epätodennäköistä, koska ihmisen fysiologia on sellainen, että meidän solut vanhenee ja uusiutuu. Ja tämä aiheuttaa tietynlaisia asioita, kuten esimerkiksi syöpiä, jos jotakin menee väärin solujen välisessä kanssakäymisessä. Ja luonto tavallaan korjaa niin sanotusti sitten meidän niin kuin tavallaan tätä ylimassoittumista tai sitten meidän niin kuin läsnäoloa täällä. Ja varsinkin jos me elettäisiin 1000 vuotta, niin siinä ajassa tulisi paljon varmaan sellaisia sairauksia tai muita asioita, jotka sitten ilmenisivät uudenlaisina ja näin. Se on pitkä aihe ja keskustelu, ei mennä siihen liian paljon, vaan sanon, että se on hyvä kysymys, koska meidän pitää elää ajassa, meidän pitää jatkuvasti ymmärtää, että hei, meidän todellisuus muuttuu, missä me eletään, meidän teknologia muuttuu, meidän persoonallisuus muuttuu siinä mielessä, että me vanhennutaan ja nähdään asioita eri tavalla. Jos sen niin. Herran, sano vaan, kun tuo on tosiaan mielenkiintoinen kysymys. Esimerkiksi Yhdysvalloissa on iso joukko ihmisiä, jotka odottaa, yksikin miljonääri tai miljardööri, odottaa sitä, että hän vaan pystyisi pitkittämään elinaikaansa, koska ne odottaa sitä, että ihmisen aivoista tämä tieto voidaan siirtää. Ja kun se pannaan talteen, niin sehän voi siirtää ihan minne vaan, robotille tai toiseen ihmiseen. Ja ne kuvittelee, että tällä tavalla he voi elää ikuisesti. Periaatteessahan se on mahdollista, eikö niin? Jos teidän tieto, muisti siirretään jonnekin, niin silloinhan te koette olevanne olemassa. Että tähän on erilaisia keinoja. Ja ihmiset tosiaan etsii juuri tätä ikuisuuden haavetta. Kiitoksia. Joo. Niin eli tässä välissä on siis ryhmiä, ja jokaisen kategorian niin kuin, kahden käskyn välissä on niin kuin se yksi ryhmä, joka sitten tavallaan pitää sisällään tietyn niin kuin aiheen. Eli jos on vaikka älä tapa, älä varasta, niin sitten sulla on tavallaan siellä asioita, jotka liittyy kanssakäymiseen ihmisten välillä yhteiskunnassa, kuten niin kuin, että vahingonkorvaukset, mitä tahansa voit niin kuin käsittää, koska esimerkiksi Suomen ja ylipäätään länsimaisten yhteiskuntien oikeusrakenne tulee Talmudista ja Talmudin tavasta ajatella asioita. Esimerkiksi siellä lukee Toorassa, 5. Mooseksen kirjassa, joka on se raakile, niin siellä lukee tälleen, silmä silmästä, hammas hampaasta. Silmä silmästä, hammas, aika raju, eikö niin? Silmä silmästä, hammas, jos joku puukasee silmän, niin siltä pitää puhkaista silmä. Se on se rangaistus. Mutta juutalaisuudessa Talmudissa sanotaan näin, että se ei voi olla näin. Koska jos sulla on
henkilö A ja henkilö B. Henkilö A puhkaisee henkilö B:ltä silmän. Okei? Okay? Kivoja esimerkkejä. Niin nyt henkilö B:llä on yksi silmä vähemmän. Mitä sitten, jos henkilö A:lla oli alusta asti vain yksi silmä? Jos nyt häneltä puhkaistaan silmä rangaistukseksi, niin hän ei näe yhtään mitään. Mutta tämä toinen näkee vielä. Onko rangaistus yhtä lailla? Ei, koska se kärsimys, mikä tapahtuu näille henkilöille, erilainen. Sillä hetkellä toki se on samanlainen, mutta se the consequences, eli se tuleva siitä, niin se on erilainen. Ja sen takia meillä on kaikenlaisia, että pitää, on lääkinnällistä hoitoa, vuodelepoa, on arvioitava, miten paljon henkilö kärsii työelämässä siitä, ja sen takia hänen maksetaan ehkä varhaiseläkettä ja näin poispäin. Kaikki nämä konseptit, mitä meillä on jo Suomessa olemassa, ne tulee täältä. Eli meillä on siis teillä on käsitelty jonkun verran meidän pyhiä tekstejä, johon tämä liittyy. Pyhiä tekstejä, meillä on siis Toora, meillä on Talmud. Mikä Talmud on? Selityskirja. Joo. Oikeastaan kyllä. Ihan oikein siinä mielessä, että kun meidän viisi Mooseksen kirjaa on hyvin kryptisiä joskus. Niin kuin te näitte just äsken. Silmä silmästä, hammas hampaasta. Cannot be. Niin, meillä on Talmud, joka selittää tätä asiaa. Meillä on kaksi osiota Talmudiin. Meillä on niin sanottu Mishna. Ja meillä on Gemara. Okei. Okay. Nämä yhdessä muodostavat Talmud kokonaisuuden. Mikä se Mishna on? Mishna on se, kun me mennään meidän yhteen teokseen, jonka nimi on Pirkei Avot, eli Isiemme viisaudet. Niin siellä näkyy Isiemme viisauksien ensimmäisessä luvussa. Mooses sai Tooran, hän antoi sen Joosualle, Joosua antoi sen viisaalle, viisaat antoivat sen ja niin poispäin, profetoille ja niin poispäin. Eli se on jatkumo. Mitä tarkoittaa se anto? Suullisesti annettiin, opetettiin, istuttiin alas, isältä pojalle niin sanotusti. Kako tämä, se oli lakia. Mitä Mooses sai Siinailla ja mitä itse tulkitsi sitten ja annettiin eteenpäin. Siis se ei ollut kirjoitettu mihinkään. Se viisi Mooseksen kirjaa, eli Toora, on se meidän kaikista pyhin teksti ja se on se, missä myöskin 10 käskyä on ja kaikki nämä. Se on se pohja, johon päälle rakennetaan toi. Ja Mishna on lakiteos. Se on suullisesta alun perin ollut, mutta se jouduttiin kirjoittamaan ylös, koska juutalaisuus oli vaarassa. Monesti meidän historian aikana se jouduttiin kirjoittaa alas noin vähän reilu 2000 vuotta sitten. Ja siellä on kaikenlaisia, siellä on yksi tai kaksi rabbia, jotka keskustelee. Ja sitten kolmas rabbi tulee sanoa jotakin. Ja sitten laki menee kolmannen tai ensimmäisen rabbin mukaan esimerkiksi. Kaikenlaisista asioista keskustellaan. Joo. Saanko vielä hypätä eteenpäin? Kyllä. Ollaan puhuttu nyt kristittyjen juutalaisiin suorittuvista painotoimenpiteistä ja sitten Mooseksesta ja muuta. Miten nykypäivän antisemitismi? Minkälaisia syitä tavallaan näet ehkä, että siihen liittyy? Tai miksi? No. Miksi antisemitismi on ollut niin suosittu? Aivan. Joo. Se on suosittu trendi. Ympäri Eurooppaa. Kyllä, varsinkin, varsinkin Euroopassa. Joo, se on ollut historiallisesti suosittua. Se johtuu oikeastaan siitä, kun puhuin vähän siitä tavallaan Egyptistä ja uudesta kuninkaasta ja näin, että kun Israelin kansa tuli Egyptiin ruoan perässä ja Joosef oli jo siellä. Joosef oli siellä aikaisemmin, koska hänet oli myyty veljensä toimesta ismailaisille, jotka sitten veivät Egyptiin. Niin kun kuningas tiesi ja faarao tiesi, että näillä on omat tavat. Niillä on ne syö
ne ei syö egyptiläisten kanssa samaa ruokaa. Niillä on tietynlaisia tapoja. Ne syö eläimiä, jotka siis tavallaan Egyptissähän lampaat ja tietynlaiset muut eläimet oli niinku jumalia. Niihin ei koskettu. Ja tavallaan me oltiin sitten niinku paimentolaisia. Me saatiin Goshenin maa-alue, hyvin vihertävä maa-alue. Siis Faarao antoi Joosefille luvan antaa Jaakoville, hänen isälleen ja muille, jotka tulivat ne 70 henkeä, oman alueensa. Ne erivät erikseen. Tämä jo osittain aiheuttaa skismaa, koska nähdään, että joku muu ryhmä on erilainen, hyvin erilainen. Eikä tavallaan elä keskuudessamme, mutta ei tavallaan ota osaa samalla tavalla asioihin, mitä ympärillä on. Ja teologisesti myöskin vaikeita kysymyksiä, kuten lampaan syönti. Siis Egyptissä oli punainen vaate, lammassa oli jumalallinen eläin. Ei siellä lammasta syöty, vaikka siellä kyllä muuta. Siis ei ne kasvissyöjiä olleet kylläkään. Sitten se, että siellä lukee Toorassa, että me ollaan omaisuuskansa. Jumalan omaisuuskansa. Valittu kansa. Jos joku niin kuin, jollakin on tämmöinen status tekstin mukaan. Sä voit olla uskomatta siihen tekstiin, tai sä voit uskoa siihen tekstiin. Jos sä uskot siihen tekstiin, niin kuin monet kristityt uskoo, niin silloin sä sanot, että hei, the Jews are the apple of God's eye. Eli jos sä siunaat juutalaista, niin sä tulet itse siunatuksi, koska hän on Jumalalle tärkeä. Ja se ei tarkoita sitä, että juutalaiset olisivat jotenkin niin kuin ylemmässä arvossa tai jotakin jotakin tällaista niin kuin erittäin hajottavaa. Eli sanotaan näin, että jos me ajatellaan samalta kuin Hitler, eli että tavallaan jotakin rotuoppia olisi tässä kysymyksessä, se olisi erittäin niin kuin väärin tulkittu asia siitä, miten me ajatellaan juutalaiset omasta asemastamme. Me ajatellaan juutalaiset omasta asemasta se, että me ollaan saatu tietynlainen velvollisuus elää Jumalan tahdon mukaisesti ja omalla tavallaan elämisellä vaikuttaa muihin positiivisesti. Ei käännyttää ketään, ei pakottaa ketään mihinkään, ei osoittaa, että me ollaan parempia kuin joku muu, vaan meillä on hirveästi velvollisuuksia sen historian niin kuin sisällä. Me ollaan saatu tietynlaiset kirjat, mitä meidän pitää tehdä. Me saatiin. Me jopa niin kuin tavallaan oma kansanperinne, joka sanoo näin, että juutalaiset, Israelin kansa, oli niitä viimeisiä. Oli viimeinen osa tuota ryhmää, jolloin Jumala tuli niin kuin ehdottamaan tätä asiaa. Ja me oltiin ainoa, jotka vaan sanottiin, että hei, että nämä seven ishma, we will do and then we will listen. Eli me tehdään eka, mitä sä haluat, ja sitten katsotaan, mitä siinä kirjassa sanotaan. Joka oli niin kuin hänelle tämmöinen wow, että niin kuin, tässä on tämmöinen kansa, tai ryhmä ihmisiä, jotka on valmiita tavallaan tehdä mun tahdon, ilman edes tietää, mitä siellä tekstissä lukee. Yleensä me tiedetään, että kaikki tehdään vasta sen jälkeen laskelmoidusti. Me tutkitaan asioita ja me tehdään valinta. Me ei valita ja tutkita asioita. Eikö niin? Niin tämä on niin kuin tämä valittu kansa tämän vuoksi. Ei sen takia, että me oltiin vaan valmiit ottaa se vastaan. Ei se, että me olisi jotain erikoista. Ei Israelin kansassa mitään erikoista. Israelin kansassa ei yhtään mitään erikoista, ellei se elä sen mukaisesti. Siis tarkoittaa, että se pitää näistä arvoista kiinni. Silloin se näyttää esimerkkiä. Mutta ei me olla viisaampia, me ei olla älykkäämpiä, me ei olla millään tavalla niin kuin fyysisesti erilaisia, ei mitään. Me ollaan kaikki samoja. Meitä luotiin Aatami ja Eeva, me ollaan samanlaisia. Se on se pointti. Mitä me tehdään sillä tavallaan uskomuksella, sillä on merkitystä, koska se saa aikaan positiivisuutta. Se saa aikaan sen, että wow, että niin kuin, ne on arvot, jonkinlaiset arvot, mikä mukana elää. Niillä on pyhä maa, niillä on pyhä teksti, niillä on pyhä kansa sen tekstin takia ja maan takia. Vaan kun nämä asiat on kunnossa, me ollaan hyvä esimerkki. Monesti juutalaiset eivät ole hyvä esimerkki, koska monet juutalaiset eivät pidä juutalaisuudestaan kiinni millään tavalla. Ja silloin he ovat, niin kuin kukaan tahansa, maallistunut
henkilö, jonka tavallaan uskomus on se, että hän ei usko mihinkään, mikä on myöskin validia. Jos sä haluat olla uskomatta johonkin, älä usko mihinkään. Jos sä haluat olla agnostikko, jos sä haluat olla ateisti, fine. Niin kuin ei mitään hätää. Jos sä haluat olla feministi, ole feministi. Sovinisti, no. mikä tahansa uskomus ja semmoinen, mikä teillä on, loppupeleissä se kaikki on trendiä. Se on kaikki uskontoa. Jos teillä on joku vahva olettamus jostakin asiasta, mä uskon tähän, mä yhteiskuntaan väärin, koska näin ja sen takia mä oon tällainen. Se on uskonto. Se on teidän henkilökohtainen uskonto. Te uskotte siihen vahvasti, että se on teidän perusta. Sitten on juutalaisuus. Sitten on kristinusko. Sitten on tämä. Yeah. Mutta nykyään me ollaan sellaisessa yhteiskunnassa, että sellaisella uskonnolla ei mitään merkitystä, koska et sä näe Jumalaa. Ei mulla aikaa ajatella Jumalaa. Hei, mulla on kiireinen päivä. Mun pitää tehdä rahaa. Mun pitää tehdä tätä opiskella hyvin. Ei mulla aikaa tuollaisiin outouksiin. Ei tässä maailmassa ole mitään henkistä. Ja muuten se henkisyys monesti tulee vasta tietyissä tilanteissa meidän elämässä. Kun menetetään joku, kun me ollaan täysin rappiolla, niin me ruvetaan miettimään. Ja joskus me pelastutaan siitä, joskus me ei me pelastu. Mä tarkoitan pelastuksella sitä, että me löydetään Mooses ja Jeesus ja Jumala. En mä sitä tarkoita. Se on taas niin kuin tavallaan uskonnollista puhetta. Mä tarkoitan sitä, että me tunnetaan jokin sisimmässämme, joka tuntuu oikealta. Tätä voisi selittää. Se on sitä, missä meissä jokaisessa on sitä uskonnollinen osa. Meillä on niin sanottu jonkinlainen asia meissä, mitä me ei voida selittää. Me kysytään kysymyksiä, jotka on vaikeita. Ja me ei saa niihin vastauksia koskaan. Se on se, kun puhutaan uskonnosta, okei? Okay? Mutta tämä on juutalaisten uskonto. Juutalaiset uskoa, että on joku meitä korkeampi, joka on luonut kaiken. Big Bang Bang, kaikki tapahtuu. Ja se voima. Jos haluatte vaikka ymmärtää sitä paremmin, niin se on joku voima, joka on saanut kaiken aikaiseksi. Ja me ollaan osana sen voiman valintaa. Ja me ollaan saatu teksti, jonka mukaan me eletään. Jos me eletään sen mukaan, me ollaan hyviä juutalaisia. Jos me emme elä sen mukaan, me emme ole hyviä juutalaisia. Se on hyvin selkeää. Juutalaisuus määritellään tapojen ja tekojen mukaan. Anteeksi. Ja mä tarkoitan sitä, että antisemitismi tulee siitä, että hei, mitä te luulette olevanne? Ketä te luulette olevanne? Ootte sitten parempia kuin me. Me näytetään teille, miten hyvin te olette. Esimerkiksi. Tää on yksi semmoinen asia. Omaisuuskansa. Who has time for omaisuuskansa? Niin kuin... Tuletteko te, että Tora teki niin kuin erityinen? Ei ole erityistä. Joo, ja mut hän halusi esittää. Niin siis vielä mietin sitä, että kuinka paljon ehkä sellaisessa nykyisessä sitten ehkä niin kuin poliittisessa ja yhteiskunnallisessa keskustelussa tuodaan esiin, tai kuinka paljon ihmisiä ehkä nyt puhuttelee se ajatus, niin kuin tiedetäänkö edes niin kuin jossain antisemitistisissä piireissä välttämättä sitä, niin kuin, että tuleeko siitä sellainen mustasukkaisuus siitä, tai noin on Jumalan valittu kansa, tai mikä tuodaan, vaan mitkä ne on ehkä ne tämän hetken semmoiset, mitä käytetään siinä argumentoinnista, millä perustellaan ikään kuin sitä, että antisemitismi olisi vielä niin kuin tosi hyvä juttu. Hyvä juttu. No, siis juutalaisia on aina pyritty niin kuin laittamaan syntipukia, kun se on siis taloudellisuus. Ja se nykyään, kun esimerkiksi, mä en tiedä kuinka moni teistä tietää tämän asian, mutta kun juutalaiset on paljon rahan kanssa tekemisissä tai historiallisesti niin kuin on menestyneitä ja ollut finanssialalla paljon ja on sitä ja tätä ja lakimiehiä ja vaikka mitä, niin se syy sille, minkä takia juutalaiset ovat löytäneet itsensä muun muassa hyvin paljon rahan kanssa tekemisissä olevina, on se, että kirkko ei antanut juutalaisten omistaa maata. Kirkko ei antanut keskiajalla juutalaisille, pisti juutalaiset ulos ja sanoi, että juutalaiset on ne, jotka kiskoo korkoa meiltä, meidän kansalta. Eli siis juutalaiset tekivät sen niin sanotun dirty workin, jota kirkko ei voinut tehdä. Ja tästä johtuen juutalaiset ajautuivat rahalliseen toimintaan vahvemmin.
Se on ainoa syy sille, minkä takia sä näet juutalaisia paljon rahan keskuudessa. Koska ne ymmärtää sen logiikan. Ja ne on lukenut paljon Talmudia. Mutta siis ne koittaa siis tavallaan, ihmiset koittaa aina saada juutalaisten syyksi jonkun. Oli se sitten Israel, oli se sitten Euroopan historia Saksassa. Puhutaan nykyään myöskin paljon äärioikeistolaisia ja uusnatseja, jotka edelleenkin sanovat, että tämä oli ihan niin kuin selkeä juttu. Itse asiassa holokausti ei oikein tapahtunutkaan heidän mielestään, vaan se oli vain yllioteltua. Vaikka kaikki todistusaineisto on, valitettavasti nämä eloon jääneet eivät enää voi kertoa omia kokemuksiaan, koska he ovat jo melkein kaikki poistuneet meidän keskuudestamme. Mutta siis antisemitismi ja nyt tietenkin myöskin sitten tämmöinen uusi niin kuin trendi sitten, uusi ryhmä, joka hyvin selkeästi myöskin vihaa Israelia ja juutalaisuutta, on myöskin ääri-islamistit, siis ei islam, ääri-islamistit. Joka puolella on ääri. Ja kun ääri-islamismi tulee Eurooppaan, niin silloin tavallaan siitäkin muodostuu uusi antisemiittinen fenomena, jota on nähty jo muun muassa Ranskassa, Saksassa, Espanjassa, Tanskassa ja monessa muussa osassa, Nitsassa. Ja tämä on myöskin huolestuttavaa. Eli siis perusvanha eurooppalainen antisemitismi elää hyvin, ja juutalaisilla on hyvin monessa paikkaa hankalat oltavat. Ja monet muuttavat myöskin Israelin, koska se rupeaa olemaan ainoa paikka, jossa juutalaiset voi elää vapaasti ilman mitään tämmöistä ulkoista niin kuin joko henkistä tai fyysistä vaaraa. Ja aika lailla myöskin Suomi. Suomi on Suomella aika puhdas historia myöskin tässä. Ja antisemitismi on täysin epäloogista, koska se perustuu niin kuin siihen, että mun pitää päästä eroon tästä ryhmästä ihmisiä, jotka ovat pahoja, jotka ovat detrimentaalisia minulle, jotka eivät edusta minun arvojani. Hitler teki näin, ja suurin osa meistä ei ajattele niin. Mä oletan, että myöskään tässä huoneessa ei ole ketään sellaista, joka niin kuin voisi vannoa valan siitä, että juutalaiset ovat hänelle uhka. Tämä korjaus pitää tapahtua sillä, että me ymmärretään juutalaisia paremmin. Me ymmärretään juutalaisuutta paremmin. Me ymmärretään sitä, mitä juutalaisuus edustaa. Ja miten jokainen meistä voi hyötyä juutalaisten kanssa kanssakäymisestä. Ja rakentaa tätä maailmaa. Juutalaisuudessa on perusarvo, joka on tikkun olam, maailman korjaaminen. Siitä lähtien, kun niin sanottu omenasta oli syöty, niin tavallaan meidän todellisuus muuttui. Me koetetaan jatkuvasti päästä lähemmäksi täydellisyyttä sen jälkeen. Ja täydellisyyteen me päästään uskonnollisten uskomuksien mukaan sitten, kun Messias tulee ja sitten, kun koittaa uusi aika ja näin poispäin. Nyt me eletään tässä karussa maailmassa, joka voi paikoittain tosi loistava, paikoittain tosi paha. Ja yksi sen sisällä olevista pahuksista on antisemitismittinen liikehdintä. Ei siinä mitään logiikkaa. Siis se tulee, jollekin se on äidin maidossa vielä. Et jotkut yhteisöt ja jotkut paikat, missä tavallaan on puhuttu vuosisatojen ajan, vuosikymmenien ajan juutalaisista erilaisina, juutalaisista mitä tahansa sä haluat sanoa, negatiivista sanaa, on iskostettu sinne koko ajan, niin se on hyvin vaikea päästä pois. Sä oot automaattisesti suhtaudut juutalaisuuteen täysin vieraana ja jopa vaarallisena, joka ei perustu logiikkaan.